Anteeksi, olisiko teillä hetki aikaa jutella saunasta? Sauna. Sauna. Suomalaisuuden kehto. Kun Korpeen perustettiin uusi asumus. Ensin nousi sauna. Ja saunassa sitten asuttiin niin kauan, että saatiin rakennettua varsinainen asuintalo. Sauna oli pyhä paikka, jonka lämmössä sielu ja ruumis puhdistuivat. Siellä synnyttiin, siellä parannettiin ja siellä pestiin ruumiit. Saunassa minäkin synnyin. Jokaisessa saunassa oli saunan haltija, eli saunatonttu, esi-isämme ja saunan suojelija. Joskus ne olivat parrakkaita miehiä, joskus näkymättömiä hahmoja. Puhuttiinpa haltian ilmestyneen ihmisen ja koiran sekasikiönäkin, harmaana ja karvaisena. Yksi silmä tapitti keskellä otsaa ja kiilui pimeässä. Mitään pahaa se ei tehnyt, ellei joku antanut syytä sellaiseen. Saunan haltija piti huolta saunasta, mutta samalla hän määräsi saunomiselle tiukat rajat. Ja sitä, joka rajoja rikkoi, hän rankaisi ankarasti. Älä kiroa. Älä hoilaa. Älä piere. Älä saunon liian myöhään. Lyö löylyä, lähetä lämmintä läpi kiukaan kivistä, läpi seinän sammalista. Joo. Pitäisiköhän tästä pikkuhiljaa lähteä? Minä en lähde vielä minnekään. Mene sinä. Saunassa oli 3 kylpyvuoroa. Miesten, naisten ja haltijan vuoro. Saunassa ei saanut olla liian myöhään haltijan vuorolla. Muuten saunan haltija suuttui. Lyö löylyä, lyö löylyä! Kerttu on vieläkin siellä saunassa. Oh.
Ja jos saunatonttu suuttui, hän nylki saunojan ja ripusti kurittoman kylpijän nahkan saunan orrelle roikkumaan. On kyllä kurkku aika kippää. Saunassa parannettiin. Kurkkukipu lähti, kun hamppuharjalla siveltiin sairastunutta ja joka vetäisyllä lueteltiin jonkun eläimen karvat. Lehmän karvat. Kissan karvat. Koiran karvat. No, auttaako? Ei kyllä nyt tunnu mitään muutosta. Okei. No se on varmasti tämä harja. Pitää hakea se hevosen karvaharja. Vituun karvat. Vihtominen tai vastominen oli rituaali, jossa vartalo puhdistui ikävistä ajatuksista tai sairaudesta. Jos ei viina vittu ja sauna auta, niin se on kuolemaksi. Tai sitten ei. Ne olivat kylässä yhdet pesijät. Raakamaiset vanahat akat, kalmakokit ja kollarat, jotka pesi, niin kuin minä. Pesijän poskessa oli tupakkaa suun täyvältä, ettei kalma menisi keuhkoihin. Ja viinaa piti myös pesijällä olla. Viinaa piti olla. Piti olla. Saunassa elämä alkoi. Saunassa elämä päättyi. Oh, hiljaa, saatana.